Eli me ollaan saatu Marja Hintikka nauris.fi vieraaksi. Mikäs Marja on sun lempileffa? Mulla on 10 lempileffoja, mutta mä sanon mikä on mun lempi action-leffa. Ja se on Terminator 2. Vanha kunnon Arnold Schwarzenegger siellä räiskii menemään. Ja se on musta tosi kiinnostava. Me katsotaan mun yhden ystävän kanssa säännöllisesti tää elokuva. Ja siinähän Skynet ottaa vallan ja koneet voittavat ihmiset tai ovat vaarassa voittaa, niin se ei itse asiassa ole ihan niin kauhean kaukana tästä meidän kuin tekoälyn tulemisesta. Että sehän on suuri kysymys, että mikä on tekoälyn rooli, millaisia nämä supertietokoneet tulevaisuudessa on, jotka kerää meistä kaiken mahdollisen datan, miten sen kanssa eletään ja miten ne koneet pidetään uudessa roolissa. Se oli edellä aikaansa se leffa.